Meillä olisi tuossa Stjopinin kommentti kanssa tästä pelistä. Mutta mun mielestä jotenkin kiteytyy se matsin fiilis pelin jälkeen aika hyvin. Just näin. Tää oli tosi surkeet meiltä, että ekat puoli tuntia oltiin ihan unessa. Tuntuu, että juostiin koko ajan päädystä päätyyn ja ei me olla pelattu tälleen. Me ollaan kontrolloitu palloja, pidetty, oltu aina rauhassa ja nyt ei ollut sitä ilvestä, mitä on aina ollut. Tosi surkeat meiltä, tosi surkeat. Pettymys on tietysti ilmeinen, mutta osaatko yhtään sanoa syitä, että minkä takia tänään sitä ilvestä ei kentällä nähty, mitä kuvailit? Mä en osaa sanoa, että näytti, että kaikki on tosi valmistautuneet ja me oltiin, että mä en osaa sanoa tähän mitään. Tää on ihan paskaa meiltä. Se kiteytyy tuohon viimeiseen lauseeseen. Karlström ja Engström. Suoraa puhetta Veikkausliigasta.